No niin, Mika ja Susanna Haapala. Tämänkin vuotisen Finland Golf Thailand -turnauksen Tapaninpäivän kilpailun järjestäjät. Mites tämä vuosi, Mika? Miltä näyttää? Onko paljon porukkaa? Miten on mennyt? Kerro. Tähän asti ei ole ollut hirveästi vielä porukkaa, mutta enemmän päin koko ajan. Ja nyt kilpailuun saatiin 61 pelaajaa, joka oli erittäin hieno juttu. Ja kuinka monta eri kansallisuutta nyt tänä vuonna on ollut? Oi hyvänen aika. Ainakin oli Sveitsistä, Norjasta, Suomesta, Thaimaasta, USAsta, Kanadasta, Virosta. Sen enempää en edes muista. Mistä ne kaikki tulee? Miten ne sai tiedon tästä turnauksesta? Kai sana on levinnyt. Viidakkorumpu on laulanut. Taimaan viidakoissa. Kyllä. Okei, ei tämä enempää. Nämä on tuokiokuvia, mutta ennen kuin lopetetaan, niin Susanna, heitä nyt pieni näytä. Sä osaat suomea, kyllä mä tiedän. Moi! Vähän enemmän. Tervetuloa Finland Golf-kilpailuun. Kiitos. Joo, ensi vuonna. Joo. Ja tänään me olemme Emerald Golf. Kaikki hyvin, täällä on kuuma aina. Kiitos. Kiitos. So, Luck, please tell me, you are with all these books and DVDs and calendars and whatever, you are here at the Emerald Golf Club. So, please tell me, what are you doing here? I think somebody here don't know where we are. I mean bookshop, because we have moving from Soifu to Soifu Pratamnak Road. That's why I'm here. And this tournament we are sponsor golf tournament. So, when you say that you are sponsoring this golf tournament, what do you mean by that? Did you pay money to get here, or how did you do it? I give some book for player. Yeah? And for someone want to bought it. Does this mean that you have been spending all day with these Finnish people? Yes. You have, All day. yeah. Yes. So, how do you find it? You like? But I Yeah. golf also. But I don't have time for play it. But you like golf, you like Finnish people. Of course. Thank you, Luck. Kuun Luck. Kapun kap. Kiitos. Mitä mä sanon nimeni? No joo, Leila Lahti, sä oot näiden kisojen tuomari. Millaista se on? No se on hyvin paljon odottamista ja toisaalta se on samalla neuvomista. Minä olen oppinut tuomarin tehtävät sillä lailla, että tuomari on avustamassa pelaajia, koska pelaajien sääntötuntemus on useimmiten hyvin huono. Eli toisin sanoen sinä et ole täällä tuomitsemassa eläviä ja kuolleita. En todellakaan, Kismo. Asia selvä. Sä oot erittäin monta vuotta. Sä oot tunnettu täällä Pattajan golfpiireissä. Kuinka usein sä oot ollut täällä tuomaroimassa? Siis mä oon ollut itse asiassa Vivian Golfin kisoissa kaikissa ja sen jälkeen nyt Finland Golfin kisoissa. Montako vuotta kaikkia? Voi kun kysyt vaikeaa. Mä oon 10 kertaa Pattajalla, mutta mä en ensimmäisenä vuosina ollut näissä kilpailuissa mukana. Eli voidaan sanoa, että ehkä 7-8 vuotta. Sitä luokkaa, joo. Oikein hyvä. Leila, nämä on tuokiokuvia. Kiitos tästä. Kiitoksia, Kismo. No niin, ettei tämä menisi pelkästään äijänkörselöiden haastatteluksi, niin otetaan vähän kauniimpaa sukupuolta mukaan välillä. Voitko kertoa ensin oman nimesi ja mistä päin Suomesta ollaan? Marjo Haapanen Turusta. Turusta. Ja kuinka olet, Marjo, päätynyt tänne? Mieheni
ollaan täällä Jomtien biisillä. Jomtien beachillä asutte. Joo, sillä Ja oletteko aina Finland Golfin mukana vai onko muitakin? kyllä Finland reissulla käydään meillä. Ja onko tässä sitten herra itse? Täällä sitä ollaan jo. Terve, terve. Terve, terve. Selvä juttu. Ja sitten mennään toiselle puolelle pöytää. Spagettia näkyy olevan ja ranskalaisia perunoita ja näyttää kanaakin ja porkkanaraastetta ja keittoakin vielä. Ja keittoa. Kahdenlaista keittoa. Kyllä. Miten pelit meni? Pelit meni, kuinka sanois, kauniisti. Huonosti. Ja tää oli kauniisti sanottu. Kauniisti huonosti. Siinä kai. Asia selvä. Ja oletko säkin sitten sieltä Jomtieniltä päin tänne tullut vai? Joo, siellä Mikan kanssa. Mä oon kumminkin 4 kertaa. Mikan matkassa? Mikan matkassa kyllä vaan. Helsingistä. Mistä se johtuu, että naiset sanoo aina, että ne on Mikan matkassa, mutta miehet sanoo, että ne on Suskan kyydissä? Sepä se. Siinä on joku juttu. Okei. Mutta hei, ettei teidän ruoka jäähdy, niin nauttikaa. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos.